kaikkea parasta. Radio Suomi Pop. Studiossa tosiaan mentalisti Pete Poskiparta ja ihan kohta sattaa, pahimmassa tapauksessa sattua Peteä leukaan. Mitä tapahtuu? Pelisäännöt läpi. Kerro. Joo, mulla on tässä 4 niittipyssyä, missä on yhdessä niitit sisällä, muut on tyhjiä. Ja pelkästään tämä ääni on semmoinen, joka aiheuttaa Siellä on potkua tosi paljon kameraa. Nämä on vähän erilaisia kuin tämmöiset peruskotinitoja. Kyllä. Mutta silloin, kun se on tyhjä, niin sitä uskaltaa kun vähän oppii. Tämäkin tekee monelle jo pahaa. Joo. Mutta joka tapauksessa yksi niistä on täynnä, ja se on tällä hetkellä merkattu hyvin avoimesti ihan vaan turvallisuussyistä, mutta se merkkioitetaan siitä pois. Ne sekoitetaan. Joo. Sen jälkeen tässä on numeroita 1-4. Ne numerot myös sekoitetaan. Joo. Sen jälkeen mun silmät sidotaan. Ja kuuntelija alkaa sitten kertoa ihan fiilispohjalta sieltä numeroita. Ja otetaan siitä sitten 1 pyssy kerrallaan. Katsotaan nyt, mihin mä viittin tänään ampua. Että ammunko jalkoväliin vai käteen vai kurkkuun, mutta johonkin joka tapauksessa. Ja toivon, että jäljelle jäisi vain se yksi pyssy, jossa olisi niittejä tuohon pöydälle. Meillä on Peltsi linjoilla. Terve, Peltsi. Moro. Täällähän mä oon. Sä oot iäkin siellä. Hyvä. Noniin, se on oikein. Okei, Peltsi, ennen kuin mennään itse asiaan, niin mä otan tämän liinan pois tästä yhden niittipyssyn päältä. Ja todistan täällä paikalla olijoille sekä kameroille, että oikeasti tässä yhdessä on niittejä. Mä niittaan täällä juuri tällä hetkellä Susannan kuvaa yhteen tämmöiseen pahviarkkiin ja näet, että siellä on oikeasti siellä niittejä. On niittejä. Kyllä. Sen sijaan nämä muut, nämä on tyhjiä, näissä ei ole yhtään mitään. Yes. Homman idea on tietysti se, että ensin minä sekoitan niitä, jotta sä et tiedä, mikä on se, mikä kuuluu. Joo, mä vähän kattelen vaikka muualle. Kattelen vähän poispäin. Yes. Ja sen jälkeen mun silmät sidotaan ja sitten Susanna saa alkaa sekoittamaan. Siinä on numeroitu nyt niittipyssyt 1-4 täysin epämääräiseen järjestykseen. Sekä minä että Susanna on sekoitettu nuo pyssyt. Eli Susanna ei tiennyt, missä järjestyksessä ne on. Minä en tiedä, koska mä oon silmät sidottuna. Ja mä en tiedä, missä järjestyksessä kortit on. Okay. Sano 1 numero 1 ja 4 väliltä. Ihan mikä tahansa sulle tulee ekana mieleen nyt. Koli. Tarkoittaa ilmeisesti 3. Susanna, annatko mulle pyssyn, joka on tällä hetkellä kortin numero 3 kohdalla? Oikein hyvä. Ja tää on nyt täysin mun vastuulla. Apua. Käteen lähtee nyt. Se on just sama käsi, missä sulla oli se arpi. No mitä tapahtui? Tyhjä oli. Tyhjä oli. Ja nyt meillä on jäljellä siis numerot 4, 1 ja 2. Kyllä. Sano, Peltsi, 2 numeroa näistä. 4, 1 ja 2. Parittomat pois, 2 ja 4. 2 ja 4 pois. Otetaan vähän semmonen jännempi paikka. Nyt menee poskiosasta. Joo. Nyt mä oon aika lähellä tätä mikrofonia. Tää on täällä pöydän alla piilossa. Mä en pysty enää katsoa tätä ohjelmaa. Ei! Au! Ja tyhjä oli. Kiitoksia, Peltsi. Sä oot ihan loistava. 2 ja 4 on jäljellä. Kumpaa sä ampuisit? 4 on tuttu numero. Okei, eli 4 on se, mitä sä ampuisit. Okei, mä otan riskin. Anna se numero 4 mulle. Peltsi on tehnyt kaikki päätökset. Äiti, tuu hakee mut kotiin. 4:lla mennään kaulaan. Tyhjä on. On se. Ja joku opettaa, olettaa tietysti tässä kohtaa, että tässä yhdessä ei ole enää numeroita jäljellä. Nyt saadaan ottaa jo silmä. Nyt otettiin silmälaput pois. Joo, nyt otettiin silmälaput pois. Varmuuden vuoksi näytetään kameralle täällä, että kyllä Samin kuva pysyy myös. Oh. On se on täynnä. Kyllä, se on täynnä niittejä. Huikea mies. Kiitos. Huikea mies. Hyvää pääsiäistä kaikille osapuolille.